Tosiaan, tässä on Tukehode ja et ikinä arva missä mä oon nyt. Mä oon Kolilla. Ja me vuokrattiin tältä mökki sukulaisten ja perheen kanssa ja mulla on ärsyttävä salama täällä. No aivan sama, mutta tosiaan vuokrattiin mökki täältä Kolilta ja nyt ajattelin vähän esitellä paikkoja ja kertoa miten tänne saavuttiin. Ja tosiaan, elikkä saavuin eilen illalla, meni vähän zoomia, mutta saavuin eilen illalla tänne, eli perjantai-iltana. Ja nyt just äsken kävin Kolin huipulla ja kuvasin sieltä kameralla materiaalia. Uppailen sitten huomenissa niitä, kun päästään kotiin täältä. Ja tosiaan siellä Kolin huipulla oli Miettinen 55 kanssa ja parin kaverin tai sukulaisen. Mutta tosiaan nyt aloitetaan esittelemään. Tuolla on kota, kylpy tai mikä kuumaanlaskeinu. Kylpy on maassa tällä hetkellä. Miettinen 55 ja hänen kaverinsa. Sitten mennään etupihalle. Aurinkolamppu. Auto ja puska. Juu, tässä ei oo mitään ihmeellistä tässä autopihassa, mutta tosiaan tämmönen. Tossa on porta. Tossa on näköjään ovi auki. No esitelläänpäs nyt ensin sisätilat, kun jälleen ovi auki sopivasti. Pistetään ovi kiinni, ettei tuu yttysiä sisään. Tosiaan tää on hieno salama mulla tällä hetkellä päällä. Tosiaan esitelläänpäs tästä WC. Eli valot. Eli tämmöstä paikkaa. Hieno WC, no ihan perus WC. Ja pytty ja taulut. Ja sitten ehkä täällä on hienompaa ossa, eli no ei nyt hienompaa, mutta semmoinen silleesti hienoa, kun tässä on se eteinen jalainen. Ja sitten tuolta voi saada sitä musiikkia. Täällä on vähän märkää, kun just Miettinen 55 kävi tällä kai saunomassa. Ja esitelmässä nyt tämä sauna. Tällainen. Ja tuolta kuuluu se. Tossa on kajari. En ole ikinä ollut kahvitauolla näin hauska. No niin. Siinäpä oli se, siellä oli NR ilmeisesti. Tai mikä se olikaan. Tuolta näkyy. Radio Nova oli. Ette nähnyt, mutta silti oli. Ja makuuhuone 1. Ja sitten on täällä tämmönen toinen makuuhuone. Ja sitten päästään tänne hieno osio. Elikkä sohva, kasvi, tuoli, läppäri, toinen sohva. Tolla mä en saa siis upat pöydän kun sukulaisen. Siellä menee joku jalisottelu. En saa puhua. Joku Manchester United vs Fulham tai joku semmonen. En tiedä noita lyhenteitä. Ja sitten tässä on tää keittiöpöytä. Sitten kartta, ikkuna, josta näkee ulos rajat. Ja sitten tämä keittiö. Ihan mukava. Ja sitten mennään tänne. Katsotaan nopeasti tästä. Tommonen tila, tuolla on sitten, tuolla me äsken oltiin. Ja tosiaan tuolla on se ranta sitten ja eipä tässä mitään ihmeempiä. Mulla on vielä niinku 7 minuutin aika. Mä oon aika nopeasti saanut esiteltyä tämän. Tehdään jotain mukavaa. Voihan tässä vähän vielä tämmöset 10 minuutin vlogit vielä ehtii tästä. Tosiaan paljonkohan se kello on. Siis äsken käytiin, kello oli 17. Kello on jotain. Oiskohan 5:30 kello. Ja mitäs nyt sanois, eilen valvottiin aika pitkään, niin väsytti vähän aamulla. Oon yrittänyt koko päivän kuvata kaikkea, mutta alkaa muistit loppua kaikesta jutuista. Ja sitten täällä on tämmönen hieno ylähuone. Ja tos nukkuu jotkut toiset. Mä näytän nyt missä mä nukun. Valoa vähän. Ja tosta valoa myös. Ja
Täällä mä nukun. Mä nukun tässä. Yhdet siellä. Toi pitää kuulua tonne. Olisiko siellä noin. Ja sitten mä nukun tässä akkari. Ja näin. Siinä on mun paikka. Tossa nukkuu joku toinen. Sitten tuolla on joku. Tää on siis vuokrattu mökki. Toi ei oo mitään meihin liittyvää. Tässä nukkuu Miettinen 55 ja sen kaveri. Ja tässä on mun medianurkkaus. Mä oon koettanut tälle kuvata kaikkea, mutta tälle on yrittänyt siis kuvata kaikkea, mutta en nyt halua spoilata mitään. Mitään niin ihmeellistä halua spoilata. Mutta tosiaan tässä kameralaturi, puhelimelaturi, puhelin. SteelSeries Siberia V2 ja sitten ostettiin muuta sieltä Kolihuipulta tämmönen semmosesta kaupasta. Tämmönen hieno retkilusikka, jossa on veitsihaarukka ja lusikka samassa. Ja tosiaan tässä on meidän TV. Ja tää on muuten se meidän automatisoitu, tai melkein automatisoitu kärpäslätkä. Kun vedät tosta, no mitenkäs se nyt? Kun vedät tosta, niin se menee näin. Ja sitten kun painat tosta, niin räps. Saattaa tulla vähän äänetellessä tossa, koska se on niin nopea. Mutta tosiaan. Ja tässä on muuten hieno maalaus. Tai mikä tää on? Joku kangas. On muuten kangas siinä. Ja 4 minaa. 3 minaa. Mennäänpäs tuonne ulkotilaan. Ei jaksa sisällä. Ilma on tunkkaista. No ei. Siitä karkkia. Nää on siksi mulla. Pitkät. No mutta siirrytään tänne. Meillä on 7:30. 40 minuuttia. 7:40 on ennen tätä. Silmään meni joku tätä esittelyä tai kommentaryä. Mutta tosiaan seurassanne on ollut Tuke HD. Toivon, että piditte videosta ja pahoittelen hyvin syvästi näitä rajauksia, koska tämä on kuvattu kännykällä. Tai en tiedä tuleeko tähän rajaukset, mutta luultavasti tulee semmoiset rajaukset, että siitä ei näy kuin vähäsen, mutta ei anneta se häiritä mitään juttuja. Nolotilanne. Käveli äsken sukulainen ohi, kuten huomasit, menin ihan mykään. Jumalauta. No ihan sama. Joo, eli tosiaan pari minuuttia vielä aikaa. Tän on 1,5 ja ehkä menen. En nyt tiedä mitä tähän loppuun vielä sanois. No, mennään tonne. Mä pistän kameran alas, koska mulla on vielä minuutti aikaa. Mulla on enemmänkin aikaa, mutta mä haluan tehdä tästä semmosen 10 minuuttia. Mä menen tonne loppujutut sanomaan tonne grillitilaan sitä, että et on vielä nähnyt. Joten mä pistän kameran alas, ettei kukaan näe, koska tää on mun veljen kamera. Niin en haluais. Mutta nyt. Tässä on tämä. Tässä on tää grillipöytä ja grilli. Mutta niin. Tässä voi sanoa loppujutut. Eli niin pitää katsoa välillä, ettei kukaan tule häiritsemään meitä. Elikkä siis
Tuke HD on mun nimi. Ja teen yhteistyötä Miettinen 55 ja olikohan se niin, että Miettinen 55 halusi, että sen kaveri tekeisi yhden semmosen kanavan nimeltä Vemuli 88, niin se saattaisi jo liittyä meidän yhteistyöhön ja tehtäisiin aina joskus viikonloppuna videota, kun se asuu parin tunnin ajomatkan päässä meidän kodista. Mutta tosiaan mennään tuonne sisälle, kun mun liuhan kuikuilee. Eipä mennäkään, se on tyyppejä, mutta kuvataan se tässä loppu. Elikkä Miettinen 55 tulla roskii toisten päälle vettä, mutta niin tosiaan nimi on Tuke HD, yhteistyö Miettinen 55, käykää tsekkaamassa kanava. Siinä ei ole vielä videota, mutta tulee kohta. Tilatkaa se. Ja tilatkaa mun kanava, jos tykkäätte mun videoista. Siis tulee kohta semmoista sarjaa, missä Kolilta tulee semmoista rajauksentonta sarjaa, missä ei ole näitä rajauksia, koska se on kuvattu tavallisella kameralla. Ja tilatkaa tää mun kanava, jos tykkäätte, tykätkää. Kommentoikaa alas, jos tuli jotain mieleen tai jotain haluatte kertoa mulle. Tai voitte lähettää yksityisviestejäkin tai jotain. Tosiaan huomenna mennään kotiin, silloin mä tsekkailen sitä YouTube-kanavaani. Ja mulla on tällä kännyköitä, joilla voi sitten katsella. Ja jos hätätila tulee, niin on täällä se läppärikin, joka ei ole minun, niin siitä voi vähän informaationia. Ja tosiaan ei mä oltais lopettaa, mutta pakko se on lopettaa. Te ootte niin uskollisia siellä, kun katsotte siellä toisessa päässä, vaikka täällä on rajaukset. Mutta tosiaan nähdään niissä kolivideoissa ja loppuun vielä maisemia. Moi moi!